siihen. Kunnolla kiinni! Lähtee sieltä! Ei vielä hyväksytty. Vielä on aikaa. Aika on ihan rauhassa. Ota kunnon ote! Rauha, rauha, rauha! Kunnolla hajautella ja sitten kiinni ja... Sitten kunnannosto! Lataa siihen kaikki nyt! Sieltä! Ei nyt enää, sitten oli 55,5 liikaa, mutta uusi Suomen ennätys 53 kiloa. Timo Lauttamus on paikalla, nostaako Timo? Otat sä 65? Joo, selvä. Timo Lauttamus, 65 kiloa. Ja näin sitten Timo aloittaa nätisti. On nostanut täällä mutta joskus tai vetänyt leukaa täällä lisäpainolla ja muistaakseni vähän toistoakin. Vilho Grenfors on paikalla, mutta ei taida ottaa kuin... Otatko 65? Joo, selvä. Vilho Grenfors Tuusulasta tulee tää mies ja kävi tuolla meillä vähän katiskassakin kattamassa ja näyttämässä, että 67-vuotiaalla miehellä löytyy vielä ruista ranteesta. Ja tälleesti. Hyväksytty nosto. Näin. Ja sitten Jani Kuusisto. Ole hyvä. 70 kiloa. Se oli siinä Janilta. Johannes Suomela, otatko 70? Ei, jättää väliin vielä. Sitten oli Juha Soranta, ottaako 70? Juha Soranta lähtee mukaan tässä vaiheessa leikkiin sitten myös. Nyt se onkin nostettava sitten kaikki, mitä on tyrkyllään tai väliin ei saa jättää eikä epäonnistua. Meinaa pärjäillä. Hyväksytty nosto. Sitten oli poskiparta ja Jung ei ole vastannut mitään. Ilmeisesti ei tee paikalla kumpikaan. Hokkasen Timo, otatko? Joo, Timppa lähtee tästä. Ja hyväksytty Timpalle. Timo Lauttamus, 70 kiloa. Ja siinä oli Timpan tyylikäs. Sitten Timo Lehtinen. Lähteekö tästä 70 kiloa? Ei pysy näpissä. Otatko vielä? Sulla on puoli minuuttia aikaa. Nyt ei pysy näpissä. Timolla tää homma. Vielä on aikaa. Se oli sitten siinä. Ei Lehtisen Timolla pysynyt kädessä valitettavasti. Timo Tuukkanen, ottaako tästä? No joo, siinä vähän marjanpoimia näytteitä. Timpalta sitten Tomi Kujala, 70 kiloa. Näin helpon näköisesti. Hyväksytty nosto. Sitten Vilho Grenfors, 70 kiloa.
Näin sitä toisilla sitään tuota voimanroskaa pysyy näpissä helpon näköisesti. Aloittaako Suomella tästä 70 kiloa? Markus on täällä, Markus Suomela. Tää on varmaan kyllä suvussa tää homma, näkyy aika selkeästi olevan, että helpon näköinen oli toi nosto. Katsotaan mitä sitten nähdään jatkossa. Sitten lähdetään seuraavalle kierrokselle. Juha Soranta ottaa tämän, kun se on pakko. Tässä vaiheessa Juha Soranta vuoroon. Ei ole pakko, niin saa jättää väliin, mutta ei saa epäonnistua. Anteeksi nyt. Se on Juha Soranta, joka on vuorossa nyt. Ja hyvän näköinen nosto. Ja sitten Timo Hokkanen ei lähde ottamaan tätä. Se on sitten Lauttamuksen Timppa, joka ottaa seuraavan kerran. Ja se oli siinä. Vähän souta pitää olla mukana. No niin, rauhoitutaan Timo. Ei nyt ruveta väsittää. Okei, Timo Lauttamus hyväksytty nosto. Ja Lehtisen Timo tosta putos pois. Vuoro on sitten Timo Tuukkanen. Timo Tuukkanen ottaako 75? Ei ota. Timo Tuukkanen jättää väliin. Tomi Kujala. 75 kiloa. Se oli helpon näköinen. 75 kuitattiin siinä. Sitten Vilho Grenfors. 75. Ei nyt meinaa mies saada itteensä ihan suoraksi. Vielä on aikaa kyllä puoli minuuttia kokeilla sitä. Ja muuta kuin kunnolla kiinni. Nyt maan vetovoima voitti tällä kertaa Vilhon, mutta 70 jäi tulokseksi. Sitten oli Markus Suomela vuoro. Ei ota tätä. Mennään seuraavaan painoon. Sitten lastataan vitonen lisää. 80 kiloa pitäisi saada. Ja sitten Jani Kuusisto ja 80 kiloa. Nyt sitten tarvii ottaa kiinni siitä kahvasta. Se oli helpon näköinen kyllä, sieltä valkosta heilahtaa. Sitten Johannes Suomela aloittaako tästä, 80 kiloa, Johannes lähtee leikkiin mukaan. No niin, huittisten mies näyttää ihan hyvän näköiseltä tuo nosto. Tulee Juha Soranta ja 80 kiloa. Mä menisin painiksi, jos sulle ottais tänään viinaa, niin mä olisin painanut. Se oli sitten hyväksytty. Ja sitten Timo Hokkanen, 80 kiloa. Hokkasen vuoro. Otappa kiinni siihen, Timo. Paperio!
Se oli varmaankin valkoisen paikka Jyrkiltä, näyttää valkoista nousevan. Sitten Timo Lauttamus ja 80 kiloa. Hyväksytty myös Lauttamukselta. Ja Lehtisen Timo jäi jo ilman tulosta, tai siis jäi ilman tulosta tässä, ja sitten onkin Tuukkasen Timon vuoro, ja Timo tulee sitten tuohon 80. Ja helpon näköisesti 80. Tämä oli Timo Tuukkanen kyllä, ja sitten tulee Tomi Kujala, ja 80 kiloa. Helpon näköisesti sieltä Jyrki vilkuttelee valkosta. Vilho Grenfors jäi tuohon äskeiseen painoon, eli nyt on sitten Markus Suomela 80 kiloa. Ja sitten vaihdetaan Suomelan jälkeen 85 siihen. Hänen jälkeen. Ei vielä, älä vielä, sitten hänen jälkeen. Selviä käskyjä. Ja helposti Suomelalta. Tämä ylös, nimenomaan Markukselta, ja nyt pannaan se 85. Ja sitten Jani Kuusisto, 85 kiloa. Valkosta nostetaan Janille. Sitten Johannes Suomela, lähteekö tähän? Ei, ja Johannes jättää väliin. Ja tulee Juha Soranta, lähtee tähän 85 kiloon. Vielä on 40 sekuntia. Kunnolla kiinni. Ja sitten liikkeelle. Sieltä niin. Hakee. On aikaa ihan reilusti vielä ottaa kunnon ote ja sitten. Nyt se oli siinä. Valitettavasti Juhan kohdalla. Ja sitten Timo Hokkanen. 85 ottaa tän. Myös. No niin, Timppa. Nyt sitten taas rähinää vähän. Ei vielä. No niin, Timo. Ei paina mitään. Niin, nyt lähtee. Näppi ei piä. Niin sanotusti ei saanut Timppa tätä nyt nousemaan, mutta sitten Timo Lauttamus vuoroon, sama paino. Timppa, kevyt on! Ja se oli sitten siinä, se oli puhdas suoritus Timo Lauttamukselta. Ja Timo Tuukkanen sitten 85 kiloa, ei jättää väliin. Tomi Kujala 85 kiloa. Ja se oli helpon näköinen. Sitten tulee vielä Markus Suomela. Ottaako Markus tästä? Markus ottaa tästä 85:stä vielä. No niin, Markus, kevyt on! Repi, hyvä! No niin, mies hän nautiskeli siitä suorastaan. Se oli Markus Suomela otti tämän 85 ja sitten vaihdetaan paino 90 kiloa. Jani Kuusisto. Thank you.
Seppä taisi olla siinä ihan nätti nosto Jani Kuusistolta 90 kiloa ja sitten Johannes